virheitä. No osa on vielä huolellisia ja älykkäitä. Mitä me on saatu aikaan 5 vuodessa? Häiritty sellaista yritysten toimintaa, jotka estää tai hidastaa tai pallon pelastamista. Äiti, se olisi ollut ylpeä sinusta. Lääkäristä. Koskaan tuntunut yhtä vaikealta kuin nykyään. Yksin oleminen. Kuka tappaa meidän pallon kusti? Haluaisitko tavata? Ei taida olla hyvä idea. Koitat kaivaa jotakin. Muuten pakko kattaa tätä vetovastuuta. Kuinka monta tuhopoltta meidän pitää tehdä? Jotain tapahtuu! Mitä tahansa lopputulos toteutuu, muu on mulle ihan sama. Eikö se ole aika ironista, että sen kerran, kun joku vähän kolahtaa mulle, niin se on joku yliinnokas ekoaktivisti? Tekisikö sun koskaan mieli tehdä jotain radikaalimpaa? En mä voi sen kanssa jatkaa. Miten voisi, jos joutuu valehtelemaan siitä, mitä oikeasti on?